Manga. Blackstar. Akku heinä. Tyhmä jätkä mene takas koulun penkille. Ota kuuli VG käkemessä ja mene se kanssa lenkille. Liikis joka kerta yhtä tekninen. Arrahykset yhtä hirvet kuin Minimän, joka salla steppasi partis. Minimän. Steppasin body, minä mun maali. Betset. Häviäjä joutuu hyppää. Pysy siinä, kun sä kaadut kohdan VG kävää. Mut mua kul huvittaa pakettien avaus. Ei mena kauan, niin kuuluu rakettien pam. Mitä niitä kuuluu? Tehdä tube. Tän pukin kaa. Kun se on semmoset kiikkupaketit, kun siinä on leikattu tietysti. Seuraajien lähettämiä outfit ja setup kuvia. Ja se, kenellä on hienon, voittaa. Puma Pro merchia. Mennään video. Siinä. Varmaan siskos. Joo. Hyvä. Pyörä. What's up? Se olisi Puma Pro täällä. Ja tänään me kuvataan. Oli clickbaitti. Yes. On hyvä, kun mä vihdoin saadaan munaa paljon. Tämmönen. Oho! Kyllähän toi on niinku pojille Ei, ihan... tää on ihan pa... Joo, ihan. Ei toi vittu. Semmoset kiikkupaketit, kun siinä